Moikka. Mä joskus aiemminkin puhuin teille tästä Re Amiga 1200, jonka mä rakentelin tuossa viime talvena. Ja kirjoitin sitten scrolliin juttuakin. Ja se on nyt maannut tuossa lähinnä odottelemassa sitä, että siihen saa jonkun sopivan kiihdytinkortin. Kun Amiga 1200 sinällään ihan pätevä laite, ei siinä mitään, mutta hidashan se on vakiona. Ei sille mitään maha, se on 68020 ja sitten kun se ei ole edes, ei ole edes lisämuistia, niin se sitten vielä joutuu jarruttelemaan aika tavalla, että jo pelkän lisämuistin laittamalla sen saa suorittimen nopeuden melkein kaksinkertaistettua. Mutta nyt vihdoin saapui tuolta Ruotsista itse asiassa samalta tyypiltä, joka suunnitteli tämän emolevyn, niin hän on rakentanut tämmöistä kiihdytinkorttia, jonka on siis Stephen Leary suunnitellut. Terrible Fire 1260. Ja tämähän oli vähällä, että tämä ei toteutunut laisinkaan, kun tuli jotakin kinaa, kuten nyt Amiga-piireissä tulee usein kinaa, niin siitä, että joku oli niitä hänen designeitaan levitellyt sitten luvatta, ja se nyt ei ollut kauhean kauniisti tehty, mutta sitten pitkien neuvotteluiden jälkeen päädyttiin siihen, että tämä Terrible Fire kuitenkin julkaistaan, ja sitä saa sitten ostaa muutamalta tyypiltä maailmassa, jotka niitä saa rakentaa ja ohjelmoida. Eli koska siinähän on niin, että siellä on kortilla kaksi ohjelmoitavaa piiriä, ja se niiden piirien koodi on se pointti. Toi rakennehän ei ole muuten monimutkainen, mutta se äly on siellä niissä parissa CPLD:ssä. Ja nyt sitten Jon Hertel Ruotsista tosiaan on yksi näistä rakentajista, ja hänen kanssaan jonkun verran tässä tutustunut, kun näitä Amiga-hommia tullut säädettyä, ja laitoin sitten helmikuussa viestiä, kun hän ilmoitti, että näitä olisi, että laitatko mut siihen jonoon, ja nyt sitten tuli postissa 270 maksoi tämä kortti, mutta siihen tarvitaan se oma suoritin sitten Motorola 68060, joka maksaa sitten päivästä riippuen jotakin 200-500 euron väliltä. Mulla oli onneksi vanhastaan tallessa piiri, ja nyt mä sitten sain sen asennettua tähän, ja se on vielä semmoinen hyvä. Näitä 060 on vaikka mitä, on semmoisia niitä vanhoja piirejä, jotka ei kellotu kovinkaan hyvin ja lämpiä aika lailla. Sitten on näitä kaikista uusimpia, millainen tämä on, mitkä kellottuu aika hyvin. Ja sitten on semmoisia, joita käytetään erikoissovelluksissa, missä ei ole esimerkiksi matikkaprosessoria tai muistihallintayksikköä. Ja ne on sitten vähän ongelmallisia Amigan kanssa, mutta sitä matikkaprosessoritonta voi kyllä käyttää, mutta se on sitten täytyy tietää, mitä tekee, koska sitten tietenkään ne FPU-ohjelmat ei toimi, ja jotkut demot ja pelit kuitenkin sen vaatisi, että se on sitten käytännössä niin kuin nopea 68030, joka on vanhempi suoritin. Mutta yhtä kaikki, tämä tuli, ja sitten mä perjantai-illan tuossa käytin vian etsinnässä, että mä sain tämän asennettua netisti, ja nyt vähän tietenkin aina tämmöisen kanssa jotain vaikeuksia, ja ihan viimeisenä se, että mun virtalähteestä loppu voima, minkä mä olin ajatellut tähän laittaa, piti sitten kaivaa toi tehokkaampi. Mutta nyt se toimii, ja mä pääsen tällä nyt 75 MHz, mikä tietenkään ei kuulosta miltään, kun ajatellaan, puhutaan gigahertseistä ja näin, mutta ajatellaan, että se normaali Amiga 500 on karvan yli 7 MHz, ja sitten, sitten se tonni 200 on vakiona 14, ja sitten normaali 060 turbo on 50, ja tämä menee nyt sitten 75. Ja mikä parasta, tässä on semmoinen niin kuin säätö. Se voi säätää ihan ohjelmallisesti 50, 62,5 tai 75. Menisi ison ylemmäskin, mutta ainakaan tämä mun prosessorikappale ei kellotu enempää. Niin ja se ei edes ole tietenkään lineaarista. Tämä kone on nyt sillä nopeimmalla asetuksella 3 kertaa nopeampi kuin nopein Amiga 4-tonninen, mitä Commodore teki. Eli ihan nice. No mistä tässä on
missä tästä on hyötyä. Lähinnä just näissä viime aikojen demoskene-tuotoksissa ja sitten tietyissä pelikäännöksissä, jotka on tuoreita, jotka vaatii paljon, paljon tehoa. Mutta tosiaan, tämä on nyt tässä ja katsotaan, niin, se on hyvä syy esitellä joitakin juttuja sitten, mitä on Amigalle tullut hiljattain. Joten otetaan tämä tilaisuus ja käynnistetään tuosta jotakin. Katkaisen videon sen takia, että taas vaihdetaan näyttömoodia ja Framemaster ei tykkää siitä laisinkaan. Niin, mutta ennen sitä kuitenkin pitää sanoa, että toinen merkittävä juttu on se, että mulla on tässä nyt tämä Amiga OS 3.2, joka siis ilmestyi ihan hiljattain ja sain nyt tuossa perjantaina tuli postissa tämäkin CD-romppu, missä tämä oli. Ja se parantaa taas monta asiaa vielä tätä niin kuin nykyaikaa. Nykyaika kohti, kun näittekin tuo copyrightin oli tuolla 2021 tuolla ylälaidassa, niin tukee isompia kiintolevyjä. Sitten voi niitä ADF-tiedostoja, mikä on nämä, mitä emulaattorissa käytetään, niin niitä voi nyt sitten avata vaan levykkeiksi tähän, mikä on ihan julmetun kätevää. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin tämmöisiä elämänlaadun parannuksia hyvin suuri määrä, niin sen ostin toki heti. Ja se on nyt tässä ajossa. No joo, tässä tulee just niin hankalaan kuin mä arvelinkin, kun pitää liikutella tätä tikkua, että tämä ei lähde tästä demotilaan, koska tämä vaihtaa koko ajan lomitetun ja lomittamattoman progressiivisen kuvan välillä, ja tämä Framemaster ei tykkää, se ottaa aina sen taidepausinsa. Turbo Sprint, ja tämähän on siis käännös kolikkopelistä Super Sprint, ja se ei silloin aikanaan ilmestynyt Amigalle ollenkaan, Atarille se tuli, ja se käännös olikin ihan asiallinen, mutta nyt on sitten tehty tällainen uusinta versio, ja tämä on nimenomaan näille AGA-koneille, eli tonni 200-selle. Mitään tämmöistä turboa se ei vaadi, vaan toimii ihan kaikilla. Mutta katsotaan tästä nyt sitten peliä. Joudun taas paussaamaan sen takia, että tämä katkee, ja sitten äänet menee, sitten tulee tämä upea känninen remonttireiska-imitaatio, mikä on hauskaa, mutta ei ehkä nyt tarpeen tässä. No niin, nyt ollaan sitten easy. No niin, ja täällä kisa onkin jo käynnistynyt. Tämä tosiaan tämä juttu, että tämä vaihtaa tätä näyttötilaa. Se on tallennuksen kannalta epäonninen seikka. Pitäisi olla semmoinen skaalain, joka ei sekoa siitä. Mutta semmoinen on vielä tekeillä. Tosiaan se nyt pitäisi tulla se uusi RetroTINK 5X, mutta se nimenomaan Amigan kanssa ei vielä toimi kunnolla, joten en ole sitä edes yrittänyt hankkia vielä. Sitten kun luen, että se on ok, niin sitten. No niin, mä voitin. Kisa numero 2. Yllättävän paljon tulee annettua niin kuin etumatkaa noille droneille, kun ne näyttö ei synkronoidu. Mutta yhtä kaikki, tätä pystyy pelaamaan siis 4 samalla koneella. Että kaksi pelaa tikulta ja kaksi pelaa näppikseltä, ja sitten on olemassa myös semmoinen 4 pelaaja-adapteri, ja tulee printeriporttiin, ja sillä pystyy sitten saamaan 4 joystickiakin. Tää voisi olla nyt ihan hyvä syy sellainen hankkiakin jopa. Mutta tosiaan hyvin uskollinen käännös, ja on mukava pelata, vaikka se ei nyt olekaan sillä ratilla, millä tätä ajetaan normaalisti, niin pakko sanoa, että tämä tikkutuntuma on saatu kyllä hyväksi. Aivan mainio. Ja tosiaan tämä Super Sprinttihän nyt on tämmöinen, mistä monet muut pelit on ottanut sitä inspiraatiotansa. Nyt mä en näe, miten päin mun auto on. Tämä on myös tuttua siitä, mä olisiko sitä kolikkopeliä pelannut. Oho, nyt päästiin jopa alusta asti aloittamaan tämä. Ups. Vähän klippas tonne seinän ulkopuolelle. Tämä on tosiaan tuolla itch.io:ssa myynnissä noin 10 eurohintaan. Tietenkin tässä nyt ei olla huolellisia siitä, että ei niin kuin mainosteta, että tässä olisi sitä kolikkopelistä asetteja suoraan otettu, mutta on, sanotaan näitä, inspiraatio on ollut hyvin vahvaa, mutta
nyt kuitenkin mielelläni tästä 10 maksan, koska vaiva on ollut tässä kehitystyössä iso ja tämä on oikeasti hyvä. Muutenkin on älystyttävää, miten paljon Amiga-juttuja siellä itsissä on. Nämäkin kaikki kaupalliset pelit, mitä tässä nyt katsotaan, niin on sieltä. Ja ihan muutamalla eurolla irtoaa ne lataukset. Ja sitten on kiva, että näissä on nykyään tulee mukana useimmissa myös tämä VHD Load installi. Että sen saa suoraan kiintolevylle sieltä. VHD Load mainin ohjelma. Sitten otetaan vähän sivulle vierivää räiskintää. Invia. Tääkin on ihan tuore. Muutaman kuukauden vanha. Ja tämä ei onneksi näköjään räpsytä. Oli vähän työlästä toi turbosprintin kapturointi, kun se niin kun piti olla todella nopea ton tallennusnapin kanssa. Katsotaan, mitä ton nyt sitten jäi tonne narulle. Jaha, otetaan sitten autofire käyttöön, koska... Noniin, ei ole liioitella helppoa nyt mikään. Outs! Toi on kenkkua, että ne voi ampua tuolta vielä. Tää taisi olla jotain 6 euroa. Tää Invia ostaa pelkkänä latauksena. Ja kun puhutaan aika isoja. Mitähän nää tekee? Okei. Okay. Au! Peli loppui näin. Tää on uusi peli. Alkuintrossa, joka nyt ei ihan kokonaan tullut, niin siinä on kunnianosoitus vanhalle kunnon Red Sector Megademolle. Se on jonkun näköinen meemi, koska siihen on viitattu monessakin paikkaa. Kivana puolena se, että saa näköjään jatkaa siitä kohtaa, mihin kuoli suurin piirtein. En nyt ihan sano, että mitä toi tekee toi toinen noista. Toinen antaa 2. Tässä on R-typeä aika paljon. Toi onkin kenkussa paikkaa toi yksi tuo, koska se pystyy vaan tosta tuhoamaan. Pieni graffapuki pilahti tossa. Mutta aina vaikea sanoa, että mistä se johtuu. Että siitä, että pelissä on tommonen, vai tuleeko se tosta skaalausputkesta, vai tuleeko se siitä, että kone ei ole aivan vakio kuin Sierra OHC 3/4 puhaltimella. Niin sillä aina varaudun näistä, että jos nyt joku, niin kun vielä se, että tää on mun itse rakentamani tietokone, niin kaikki tällainen on mahdollista. Eilen illalla justiin hain, että mikä ihme voi olla, kun tää turbo on kiinni ja sitten niin kuin tulee semmoista ihan käsittämätöntä semmoista vilistystä tohon ruudulle ja hain, että no, näytti siltä, että toi näyttöpiiri oli se, että sieltä tulee jotain roskaa nyt taas. Ja mä oon jo 2 vaihtanut niitä tähän ja mä ajattelin, että ei voi olla 3. alise rikki. Varsinkin kun mä ostin sen uutena ja testattuna ja raavin päätäni, että mitä tää nyt voi olla. Ja
sitten tuli mieleen, että voisiko, että toi, vaikka mulla on pöydällä semmonen Amiga Poweri, mitä mä oon tuossa rakentelussa käyttänyt, mikä pitäisi olla ihan hyväkin periaatteessa, eikä se näyttänyt mitään oireita, niin otinpa sitten tämmösen, minkä on joutunut joskus tekemään todella turbotulle toiselle koneelle, niin sillähän se toimi sitten. Roskat lähti näytöltä per heti. Niin pitäisi aina muistaa se, että kun niin kuin yhtäkkiä jostain ilman mitään nähtävää ulkoista syytä alkaa täydellinen sekoilu, niin aika usein se syy on se, että virtapuolella on jotain vikaa, että virta ei riitä. Ja silloin kun komponentit toimii alijännitteellä, niin silloin rupeaa tapahtumaan kyllä hyvin jännittäviä asioita. Mutta niin kuin sanottu, tämä on harrastusta. Siihen pitää suhtautua harrastuksena. Jos alkaa ottaa ressiä siitä, että vehkeet ei toimi, niin sitä voi saman tien lopettaa, koska se on niin arkea, että vehkeet ei toimi. Mutta iloinen mä oon nyt siitä, että tästä koneelta, täältä Reamikalta, tulee varsin nättiä RGB-videota, koska siinä mun toisessa koneessa, millä mä oon tehnyt aikaisemmin, niin siinä on se semmoinen ongelma, se on ilmeisesti siinä videodakissa, että kun se on jonkun aikaa päällä, niin sitten tuohon mustaan taustaväriin tulee semmoinen pieni punainen sävy. Ja te, jotka ette ole nähnyt Amiga-videoita muuten, niin ette varmaan edes huomaa sitä, että näin siinä käy. Mutta minä huomaan, ja sitten kun mä vielä näen sen tästä, kun tämä mun tallennuslaitteisto on tässä vaiheessa erittäin niin kuin sillä tavalla kriittinen, kun on iso telkkari ja hyvä skaalain, niin mä näen sen niin kuin selvänä sävyerona, että toi musta on eri kuin toi näytöreunalla oleva musta. Niin se on ärsyttänyt. Nyt mä tiedän suunnilleen varmaan mitä se on, mutta se on aika iso työ vaihtaa, se piiri pitää purkaa se koko kone. Niin nyt on iloinen, että nyt on tää uusi kone, millä voi tallentaa hyvin, ja tää antaa nättiä video toistaiseksi. Mutta tämä oli Invia. Mitähän mieltä mä nyt tästä on? Ihan ok, mutta ei nyt mikään uusi suosikkiräiskintäni. Mutta aina kiva, kun joku vittii tehdä jotain uutta. Uutta vanhalle systeemille Amigalle on kyllä tullut nyt paljon. Joten otetaan vielä jokin kolmas. No. Otetaan sitten, jos jotenkin ilo irti tästä turbokortista. Nimittäin Exhumed, eli Power Slave, jota on mekin pelattu Saturnilla tässä. Niin se on käännetty Turbo Amigalle. Ja tää toimii sillä lailla, tää käännös ei maksa mitään, tän saa Aminetistä ladattua, mutta sitten pitää ostaa se GOGista se versio, PC-versio, ja laittaa siihen sitten datatiedostot tähän. Niin sitten se lähtee jekkaamaan. Jos haluaa kokeilla, niin siellä on, se demoversio on ladattavissa sieltä linkistä, että voi ne datat ottaa. Mutta tässä on nyt se koko versio. Se maksoi kaikki 7 €. Ja tähän buildin päällä toimii. Nyt tähän tulee semmoinen lisähaaste, että tämä Amigan 1200 sen etenkin näppäimistö on semmoinen, että kun se on pitkään käyttämättä, niin siellä on semmoinen näppiskalvo tuolla, ja sinne väliin menee moskaa, ja sitten siitä tulee ihan kauhean raskas käyttää. Että niin kun joudun ihan todella painamaan, että toi menee alaspäin toi. Ja ylös se on jo vähän herkistynyt. Se niin kun kyllä käytöstä paranee, mutta tämä on nyt tosiaan, oli monta kuukautta tuossa hyllyssä odottelemassa, että tähän tulee joku turbokortti tai jotain muuta vastaavaa. Niin se selittää nyt tavallistakin huonomman pelaamisen, että tämä näppis on vähän tämmönen. Semmoinen projekti, eilen testasin, että tämä toimii, en kyllä päässyt mihinkään, mutta taas tosta noin. Sitten vaikka tässähän pelataan aina tällä nimimerkillä. Semmoinen projekti on käynnissä useampikin, että tulisi uusia näppäimistöjä. Uusia näppäimistöjä 1200, mutta niistä oikein mikään on siinä vaiheessa vielä, että niitä pystyisi tilaamaan. Mennään Abu Simbeliin. Koska on oppinut sen verran kuitenkin tässä
että ei kannata lähteä niin kuin takki auki videota tekemään, että joo joo, kyllä se toimii, varsinkin kun kyse on jostain niin kuin harrastelijan koodaamista jutuista tota, jollekin marginaaliplattikselle. Mutta tässä tämä nyt on. Ja tosiaan äänet soi. Mitenköhän... Joo, pääsee. Tässä on vähän rujot tekstuurit nyt. Tuntuu, että värejä on ollut vähän. Ah, tätä pitää työntää. No. Joo, pitää siis työntää sitä. Mutta katsotaan ensin, mitä tuolla on. Siellä on. Tämä näytti kyllä, nyt on pakko sanoa se, että tota, tämä näytti kuvaputkelta paremmalta, koska tota, noin terveyttä sitä ei saa, kun ei ole terveyspuutteita. Niin tota, näytti kuvaputkelta paremmalta, koska tämä on niin ylitarkka tämä. Noniin. Joo, noi, etenkin noi tekstuurit oli kyllä tosi rujoja. Nää on ihan ok näköisiä. Ja tää on nyt silleen sitten, oli ihan mielenkiintoinen filosofinen keskustelu tuossa ystävän kanssa, että mikä tämmönen kone nyt sitten on, joka on niin kuin, nopeampi kuin mitä 90-luvulla pystyy ostamaan. 060 turbon pystyy ostamaan kyllä. Niitä oli myynnissä ja minullakin semmoinen alkuperäinen ysäriturbo on siinä toisessa koneessa. Mutta se, niin kun, se on 50 MHz normaalisti ja mulla on se ylikellotettuna 60 ja sitä yli se ei mene. Toiset kortit menee, silloinkin tehdyt Apollon turbot, niin on porukka saanut jopa tänne 75 ja ylikin. Mutta se on vähän semmoista niinku hooseempaa touhua, ja sitten se vaatii aika paljon jäähdytystä ja muuta, että se pelaa tää ihan ilmalla. Ilmalla nyt kulkee tän 75 tässä, tosin kotelo on auki, mutta tota, pitää sitten katsoa. Tähän saa kyllä tuulettimenkin, mutta mä en haluaisi semmoista hurisemaan mielellään. Niin, tota, niin että mikä tämmönen kone nyt sitten on, ja onks tää niinku hienoa? Niin tota... Onhan se validi pointti, että tota, jos halutaan niinku fiilistellä puhtaasti nostalgiasyistä, niin eihän tämä silloin muistuta kuin jotakin muutamalla harvalla ollutta laitetta. Saa siellä kartan jostain? Saa. Niin tota, että voi sitä miettiä, että onko tämä nyt sitten niinku huijaamista, mutta mun mielestä kuitenkin on myös niin, että tälle 060-piselle on tehty paljon juttuja ja tota, niitä ei ole voinut ajaa kuin tosi harvat. Ja tämän myötä kuitenkin, koska tämä on hyvin kohtuuhintainen kortti, tämä Terrible Fire, niin paljon useampi voi saada sen. Koska siis ne Blizzardin kortit, mitä mullakin on ja Apollon, niin nehän niin kuin useita satoja euroja, tuhattakin euroa. Niin tota, se on aika älytön hinta, kun taas tämä on sitten tosiaan se 300 plus suoritin. Ja jos nyt tarvii sen perus, jos ei halua tämmöistä hivistelymallia, kun tässäkin on, ja haluaa vaan sen 50 MHz, niin tota, sen saa kuitenkin noin 100-150 ostettua semmoisen suorittimen. Joten tota, se mahdollistaa uusia juttuja. Ja samalla tavallahan 64 on tehty semmoisia, jotka vaatii sitten vaikka sen REU-muistinlaajennuksen tai sitten jotain vähän nopeampaa CPUta, niin tota... Okei, tää onkin jännittävä näkymä. Nyt siellä on joku. Ei. Niin... Tätä pystyy siis ajamaan niin kuin sillä tavalla purismimoodissa ihan helposti kirjoittamalla vaan CPU speed on 50, niin silloin se on se noin suurin piirtein
se 50 MHz 060 sieltä Ysäriltä, mutta sitten jos haluaa niin kuin lisäpointtia just johonkin tämmöiseen kikkailuun, niin sieltä saa sen, puolitoista kertaisen vauhdin sitten. Että, ja kuitenkin pidän sitä, että kun tämä perustuu siihen alkuperäiseen Motorola-piiriin, niin se on vähän eri asia kuin se, että tehtäisiin vaikka tosiaan FPGAlla semmoinen, jossa olisi miljoona megahertsiä. Mutta nyt mä en pääse eteenpäin tässä pelissä. Mikä tekee puutteen. Joo, tuolla on noita. Ei. Ja sitten tietenkin Eski on niin huono. No niin nyt. Ei täällä ole edes kontrolleita missään. Voisin virkastaa jotain readmeitä. Niin tai jos vaikka sen eri kentän. Olis tässä joku valinta? Ei voi, ei, tässä on tää ihan sama. Okei, sitten mä katon nopeasti, että mitä tässä pitäisi tehdä. Tää alkaa eri lailla kuin ainakin se Saturnin versio. Hei, täällähän on semmoinen Hidden in Plain Sight. Täällä oli training. Yes, we will quit. Se on tuonne sitten mentävä. No, tämähän vaikuttaa hyvältä. Mullehan ei muinaisen Egyptin koirajumalat. Miten näitä... Tässä on joku kontrolli tosiaan, mitä mä en tiedä. Tää on puute, että... Joo, tuota nappia pitää jotenkin painaa. Mut mikä se nappi on, ja sitten tässä se lisähaaste, että... Vai onko toi joku nappi? Ehkä se on, ehkä se ei oo. Lisähaaste tosiaan se, että... Että kun mä painan nappia, niin mä en voi olla varma, että painuiko se nappi. Joo, tuntuu, että tuolla on joku ovi tai joku. Se pitäisi jollain saada auki. Tosta. Tässä on myös vasdit näköjään. Siellä tuli yksi koirajumala ja sitten... Niin kuin that's all she wrote. Painelen tässä nyt erilaisia nappuloita, mutta... Se ei niin kuin edes yritä tehdä mitään mistä. Onpas tää nyt antikliimaksi. Pitää kyllä tsekata ne näppäimet nyt jostain. Okei, kun painaa tätä tildeä täältä kulmasta, niin sitten saa... konsolin, jos kirjoittaa tähän, että bind, ja kaikennäköiset tuplanäppäilyt on sit just se. Mouse, aiming, inventory, right stroke. Aina tässä pystyy autorunin saa tosta päälle, ja hiirelläkin pystyy tähtäämään. Leikitäis nyt sen verran ainakin. Joo, nyt on hiiritähtäys päällä. Ja sitten jos pelaisi vasdilla. Hitsi, tämähän on kuin kuokee. Wow! Tää jäikin nyt äsken vielä käsittelemättä vallan. Nyt sampuu aika herkästi. Mutta vieläkin jäi se, niinku että... Onks täällä joku... Tuosta saa... Nyt on autorun.
off. Okei, se juoksi äsken koko ajan. No niin. Shifti pohjassa. Joo, joo. Nyt tiputtauduin tuolta tänne. Sitten tänne tuli yksi tyyppi ja sit se oli niinku siinä. Jotain mä en nyt ymmärrä taas, mut se ei oo uutta. Mutta voit nyt ihastella tässä tätä. Tätä pyörii ihan kohtalaisen hyvin kyllä tällä. Ja sit samalla voi lämmittää kananmunat tässä 060 päällä. Ei tää nyt sikakuumaa, mutta on se nyt vähän. Katsotaan miten käy sitten, kun laittaa kotelon kiinni ja näin. No joo, olisin ehkä halunnut näyttää tätä peliä vähän pidemmälle ja pelatakin sitä pidemmälle, mutta nyt ihmisen ymmärrys on vajavainen, koska mä olisin katsonut Aminetista tätä, ja sitten just tänään Aminetti on näköjään taas turvallaan, se aina välillä kaatuu. Niin ei nyt sitten katsottu lisäohjeita. Mutta yhtä kaikki, tässä 3 Amiga-uutuuspeliä, ja mulla on vielä lisää. Ostin useamman tossa, kun kävin pläräämässä, että mitäs kaikkea täällä oikein on, ja osa niistä sain jopa toimimaankin. Mutta, kiitoksia kärsivällisyydestä. Palataan viikon päästä taas asiaan jossakin merkeissä. Moi.